Ja tervetuloa kamppailukäiseen lehdistötilaisuuteen. Saipa-terveyslehtinä onneksi olkoon. Saipa nappasi makeat pisteet Lahdesta iskuareenasta. Välillä oli se ja Saipan kenttäpäädyssä varsinkin ensimmäisessä edessä melkoinen pyörämyrsky, mutta Saipa selvitti sen hienosti. Joo, ei ehkä ollut ihan niin aktiivinen performanssi tänään meiltä, kun valmennus olisi toivonut. Ja se vaati sitten uhrautumista joukkueelta ja pelaajilta ja sitä me tänään nähtiin, että ja erikoistilanne pelaaminen oli mallikasta. Kyllä mä niin kuin sanoisin kuitenkin, että me tänne voittoon tultiin hakemaan ja on nyt tällä kertaa poikkeuksellisesti, niin on joitakin, joita haluaisin nostaa esille. Kaikki muut mukaan lukien, mutta kyllä Iso-Mustajärven ketju tänään, Piipponen ja Vainikainen, niin oli valtavan hyvä läpi koko pelin. Ja Mario Germanin puolustuspelaaminen, uhrautuvaisuus. Tuossa lopussa, kun Löfman vielä lisäsi sinne lihajoukkoon lisää tilliä, niin vaati lisää sitkeyttä, niin sitä löytyi. Ja sitten totta kai kyllähän Karlehto, tapa, jolla hän tuli takas, viimeksi epäonnistui Raumalla. Mutta tämä kertoo mun mielestä siitä, että mihin suuntaan me ollaan menossa. Et meille tulee epäonnistumisia, mutta me aletaan sietää niitä ja käyttää niitä vähän hyväksi. Ja sitä varten me tultiin tänään voittajana tuolta Kaukalosta. Niin. Kovat pisteet tarvitsevat myös sankarit ja Karlehto on ehdottomasti sellainen ura ensimmäinen nollapeli ja muutama kyllä game saver koppi. Kyllä pitää ehdottomasti paikkansa, mutta kyllä niin kuin meidän pakistokin auttoi siinä irtokiekkojen siivoamisessa maali edessä. Ja meillä oli kyllä tänään koko joukko oli erittäin uhrautuvainen. Kiitos Tero. Sitten Ville, se ei Ville auta, että pyörimyrsky pyörii, jos kiekkoja ei putata pussiin. Niin, maalintekopeli tietysti se on päättäväisyyttä ja onni tarvii omalla yhteistyöpelaamisella ja päättäväisyydellä tietysti ansaitse puolelleen, mutta kyllä on tyytyväinen tuohon joukkueen voimakkaaseen ja ennakkoluulottomaan sen peliotteeseen ja peli-ilmeeseen 60 minuutin ajalta ja tietysti sitten kun jaksetaan puhtain sydämin painaa hommia yhteistyöllä ennakkoluulottomasti voimakkaasti, niin kyllä se tulos sieltä myöhemmässä ajankohdassa sitten tulee. Kyllä varmasti. Kiitos. Kiitos.